5, 4, 3, 2, 1. 150. Vasen eri plus, ylinypyn pidä. Ja oikee eri 3. Nyppy ja oikee eri miinus. Ylös. 7 suoraksi. Huomio nyppy oikea laita ja hämää vasen nopee. 5. Oikee eri miinus yli nypyn 5. Nyppy täys 100. Oikee nopee. Ja nyppy täys 150. Hyppysidon vähän 5. Oikee eri 3. Vasen nopea yli nypyn 200. Yli hypyn oikee täys miinus tarkasti 300. Oikein nopea plus. Ja vasen eri plus. Oikein nopea plus. Ja vasen eri plus. Ja pikkunyppy täys. Ja pitkä oikein eri miinus kirraa vähän. Ja nyppy täys 7. Nyppy täys 3. Vasen täys 3. Hyppy täys 150. Nyppy oikea laita. Ja yli nyppy vasen nopee. Jatkuu vasen eri. Yli nypyn 150. Oikein nopee. Siis oikein nopee. Ja nyppy täys 2. Vasen jatkuu vasen hidas. 7. Oikein hidas risteys. 150. Oikein täys yli nypyn. 3 vasen hidas risteys. Piru pitkä oikein täys yli nypyn 400. Nyppy täys 250. Nyppy ja yli nypyn pitkä vasen täys 150. Yli nypy oikee täys 100. Nyppy oikee laita 3. Vasen hidas risteys. Ja yli nypy oikee eri plus 5. Oikein nopea leikkaa 5. Pikku nyppy jatkuu vasen eri miinus. 100 oikein nopea ylös tarkasti. 7. Yli nypy oikein täys miinus 5. Pyöree pirun pitkä vasen nopea. Miinus. Kirraa vähän lopussa. Ja oikein täys. Ylös 100. Vasen eri pidä. Ja huomio nyppy heti pitkä oikein hidas. Kirraa pahasti ylös 2. Vasen nopea 5. Yli 2 nypy oikein täys 100. Vasen täys yli nypyn 150. Nyppy täys 200. Pitkä nyppy oikealla täys 3 alas. Pirun pitkä vasen eri plus. Ja nyppy täys 150. Nyppy täys 100. Pitkä oikein eri plus. Kirraa vähän alas. Pitkä oikein eri plus, kirraa vähän alas. 100. Oikein täys miinus ylös. 7. Vasen eri miinus, kirraa pidä. Ja oikein hidas ylös. 7.
nyppy täys 5. Vasen täys ja nyppy täys 7. Vasen täys 150. Oikea täys -3, nyppy täys 100. Pikkunyppy vasen laita ja oikein nopea +5. Oikein nopea +5. Vasen eri miinus, pidä ylös. 7, hämää yli nypy oikein täys miinus. Ja vasen eri -5. Korjaan 150. Oikein eri miinus. Ja nyppy täys 3. Piropitkä oikein eri. Yli nyppyjä kirraa ehkä lunta. 250. Oikein täys yli pikkunyppyn 3. Oikein eri miinus kirraa tarkasti. Huomio pitkä vasen nopea miinus kirraa 7. Yli nypyn vasen oikein täys. 150. Pitkä oikein nopea tarkasti. 300. Pitkä vasen nopea miinus yli nypyn 3. Vasen hidas risteys. Pitkä oikein täys. Maali. 250. Mä katsoin jo nuorin.